Eli teen tässä nyt videon mun tavasta neuloa villasukan. Ja oon tähän nyt valinnut 4 puikot ja 7 veljestä sateenkaarin langan. Ja poiketen siitä kirjoitetusta ohjeesta mä en tee tähän pitkää vartta, vaan ihan ajan käytöllisistä syistä mä teen tähän ihan vaan muutaman kerroksen vartta. Eli mä aloitan aina kerän täältä sisältä. Voidaan hakea täältä mieluummin sillä, ettei tulisi koko kerää. Mutta no, tää on ihan ok. Sitten mä haen vielä, että mistä tää alkaa. Eli tää on vähän tyhmästi. Mä luulen, että tää on vajaa tää keltainen raita, joten mä tästä klipsasen värinvaihtokohdasta poikki tän langan. Kun en tykkää semmosista vajaista kierroksista. Ja 3/8 sukkaan 4 puikolla 7 veikasta mä oon tottunut ottamaan 12 silmukkaa puikolle tehdessä 5 puikolla. Eli mä tarvin 48 silmukkaa. Saiskohan se tosta? Eli tässä on minun tapani luoda silmukat. 46, 47 ja 48 ja sitten tarkistuslasku. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 ja 8. Ja mä luon aina 2 puikolla. Sen takia, ettei tule liian tiukkaa aloituskerroksesta, koska ei ole ärsyttävämpää kuin tehdä sukka ja todeta, että sen suuaukko on liian kireä. Joo, ja sitten mä jaan nämä silmukat puikoille. Eli kuten sanottu, 12 aina per puikko. 5, 10 ja 12. Eli mä tuplatarkistan tässä vielä noin silmukkamäärät. Ja jos tässä nyt joku ärsyyntyy siitä, että mä puhun kutomisesta, mä oon oppinut puhumaan kutomisesta, kun on sukan kudin. Mutta toisinaan ihan solidaarisuussyistä käytän myös neulomisnimikettä. Eli mä tykkään tehdä resorin 2 oikein 2 nurin. Näette mun tavan. Eli toisinaan mä nostan tai autan oikean käden etusormella tuon silmukan siirtymistä puikolta toiselle. Noin. Siinä on siis se kerros 5. Ja mä teen sillain sen kantalapun, eli ekassa sukassa mä otan aina ykköspuikon silmukat ja 2. Ja nämä jää sitten siihen niin kuin nilkan eteen tulevaksi osaksi 3. ja 4. puikko. Ja tää jää silloin, tää on oikean jalan sukka, niin silloin tää aloituskohta jää nilkan sisäsyrjälle. Ja sitten kun mä teen sen vasemman jalan sukan, eli 2, mulla tulee kantalappu 3. ja 4. puikolta, jolloin 1. ja 2. on nilkan etuosa ja sitten taas aloituskohta jää sinne nilkan sisäpuolelle. Näin. Siinä mun logiikkani, miten mä sen on halunnut tehdä. Ja kantalapun mä teen vahvennettuna ja mä teen ne nostot tuolla nurjalla puolella siitä syystä, että oikea silmukka on mun mielestä nopeampi tehdä. Ja sitten taas kun vahvennetussa joka toinen nostetaan, joka toinen neulotaan, joka toisella kerroksella, niin tietenkin mä laiskuuttani teen sen nurjalla, koska nurjasilmukka
kuten sanottu, on mulle vähän hitaampi tehdä, niin silloin mä pääsen nurjan kerroksen hiukan nopeammin. Ja mun kantalappuun tulee siis, kuten tuossa jo vähän vinkkasinkin, 2 puikollisen silmukat. Ja ensimmäisen kerroksen neulon ihan oikein menemään. Sitten tullaan nurjalle, eka neulomatta, sitten neulotaan, nosto, neulotaan, nosto, neulotaan ja niin edespäin. Kumpas toi neulottu nosto. Silloin se on oikein, kun se viimeisen neulot, kun on tasaluku ja joka toinen neulotaan, joka toinen nostetaan. No sitten se, että mistä mä tiedän, että kuinka monta kerrosta mä haluan tähän kantalappuun, niin hyvin yksinkertaista. Yhtä monta kerrosta kuin mitä on silmukoita 2 puikolla. Eli mulla tulee 24 kertaa 24 kokoinen kantalappu ennen kantakavennuksia. Tää on taas tämmönen tylsä kohta, missä mä neulon sen 24 kerrosta. Ja sitten joo, tästä vaan nurjalla puolella näkee kivasti, jos haluaa laskea niitä kerroksia, että missä kohdassa mennään. Eli kun sulla on noi pätkät, tuolla oli ensimmäinen kerta, missä oli nämä neulomatta, neulottu, neulomatta. Eli tää on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja tietysti kertaa 2, eli tässä on nyt 14 kerrosta. Menen Y, K, K, N, 5, 6, 7, 8, 16 kerrosta oikeastaan. Ja koska noita isompia vaakaviivoja tänne nurjalle puolelle tulee joka toiselta kerrokselta ja me tarvittiin 24 kerrosta kaiken kaikkiaan, niin sitten kun mulla on 12 vaakaviivaa ja mä neulon tai tulee tulossa tämä 12 vaakaviiva, niin se on silloin 24. kerros, eli viimeinen, jonka jälkeen mä aloitan ne kantakavennukset. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja nyt on tulossa 12, eli tässä on sitten tämä on viimeinen kantalapun kerros. Noin. Eli siis kantakavennukset mä teen siten, että mä jaan tämän silmukan määrän puoliksi, eli 12. Ja mä jätän tänne keskelle 12 silmukkaa, 3, 6, 6, eli nuo silmukat on se, mikä tekee mun kantapään leveyden, ja 12 ja 13 silmukka, ja 6 ja 7 silmukka on ne, mitkä mä aina neulon yhteen, että se kääntää sen kantapään. Selitän tässä tehdessä. Ja mä pidän tässä koko ajan mielessä sen, että mikä on oikea puoli, mikä on nurjapuoli, koska mä jatkan tätä vaivennetun kantapään tekemistä ihan siihen asti, kun ne kantakavennukset on tehty siinä myös siinä sivuilta. Eli eka, toka, 3., 4., 5., 6. Tässä kohtaa ei vielä kavenneta. Nyt lähdetään menemään. Tämä on se reunaan jäävä 6 silmukkaa. Sitten on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sitten on 12 ja 13. Nämä neulon yhteen takareunoistaan. Käännän työn. Mulle jää 5 tähän näitä kavennettavia silmukoita. Ja
Täältä sä pystyt lunttaamaan, eli menee ihan oikein. Tuo kolmas silmukka on nostettu, niin silloin ekakin nostetaan. Eli tämä menee ihan loogisesti, jatkuu samalla lailla, että ensimmäinen nurja nostetaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja viimeinen oli se, mikä neulottiin, ja se on se 12. Ja sitten seuraavan kanssa nurin yhteen ilman mitään kiertoja, kartoja tai muutakaan kommervenkkiä. Käännetään työ. Ja sulla on tälläkin puolella sitten vielä 5 silmukkaa kavennettavana. Oikealla neulottaan kaikki taas ihan tonne 11 asti. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takareunoista oikein yhteen. Käännetään työ. Nostetaan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No. Ja 12. Ja tätä jatketaan niin kauan, että nuo sivussa olevat silmukat tulee kavennetuksi ja sulle jää 12 silmukkaa tuohon keskelle. Ja sittenhän käännytään loogisesti tälle oikealle puolelle. Nyt se kantapää on kääntynyt. Näin, kuten näette. Ja nyt sitten on tarkoituksena nostaa nämä silmukat täältä molemmista reunoista, kantalapusta. Ja mä teen sen siten, että mä ensin neulon ihan tavallisesti tämän oikean puolen 12 silmukkaa, mitä tähän keskelle jääpi. Ja 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sitten mä pudotan ton puikon pois. Ja otan tämän työn eteeni, että mä näen, että missä on aina nämä silmukkaparit tai lankaparit tässä reunassa. Ja mä otan molempien lankaparien alta. Nostan ihan neuloen tällä tavalla yksinkertaisesti. 2 ja 3 ja 4 ja 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja 12. Ja jos mä jättäisin nämä nostetut silmukat tähän, niin tuohon tahtoisi tulla semmoinen iso aukko, niin sitten mä yleensä otan vielä tuosta 13 silmukan, nostan tuolta vaan mukaan. Sitten otetaan 1 puikko lisää. Ja mä teen tästä ihan yksinkertaisen sileän sukan muuten, niin kaikki 3. ja 4. puikkoa kun lähdetään ottaa mukaan tänne, niin kaikki oikein vaan menemään. Ja kuten sanottu, mä en ressaa siitä, että tässä kohtaa tulee taas uudestaan toi pinkki. Eli niin nämä ei vuorottele tässä kohtaa siten, koska tuossa on välissä tehty kantapää vain 2 puikolla, niin nämä asettuu, kuten olen sanonutkin aikaisemmin. No sitten tämä ykköspuikon silmukoiden nosto.
mä teen yleensä niin, että mä lasken, että tossa on 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eli jostakin tuosta otan sitten sen 13. Ja sitten taas 2 langan alta nostelen näitä. 1 ja 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja nyt toi näyttää, että tuohon voisi jäädä aika iso reikä. Mä sen saattaisin sieltä nostaa, mutta enpä nyt taida viittiä, että saadaan tämmönen yksinkertainen tästä videosta. Mutta siis enpä välittäisi siitäkään, että jos toiselta puolelta nousee 13 silmukkaa luonnolliseen ja toiselta puolelta tulisikin 14, niin ei mitään. Sitten siellä toisella puolella vaan kavennetaan yksi kerta enempi siinä vaiheessa, kun noita sivuja kavennellaan pois. Eli tämä kerroshan me neulottiin tämä keskiosan 12 silmukkaa kaikki oikein. Ja kuten sanottu, mä haluan jatkaa tämän vahvennetun tekemistä. Eli nyt on tavallaan nurjakierros, tai sanotaan nyt parillinen kierros, niin silloin mä nostan joka toisen. Ja mä näen siitä, että mikä on tässä pintakuviolla tämmöistä vähän isompi silmukka, niin sen yläpuolella oleva silmukka on se, minkä mä nostan. Ja seuraavasta mä neulon kaikki. Eli eka neulotaan toka. Tämä menee vähän niin kuin nurin perin nurjaan nähden. Ja mä otan tälle puikolle nyt vielä 6 tästä. 1, 2, 3, 4, 5 ja nostolla 6. Eli mä jaan nämä puoliksi nämä kantapään silmukat tässä samalla. Ja taas eka neuloen 1, nostetaan 2 ja neulotaan 3, nostetaan 4, neulotaan 5, nostetaan 6. Ja loput nyt tullaan näihin nostettuihin silmukoihin ensimmäistä kertaa. Tällä kierroksella mä en vielä kaventele, vaan mä neulon nämä takareunasta kiertäen. Silloin mulla ei tule tuonne isoja reikiä siihen kantapään sivuun, kun se kiertyy tuo nostettu silmukka. Ja tämän kerroksen siis ihan neulon tästä läpi vaan. No ja taas tullaan sitten tälle puikolle 3. Tavallisen kaikki oikein. Ja sitten tullaan tälle ykköspuikolle, missä on näitä nostettuja silmukoita. Kauhean iso jäisi, jos tuosta neuloisin ihan suoraan, eli takareunosta kiertäen. Mutta oikein neulotaan kuitenkin. Mutta otetaan tuo silmukan, kun tämä on etureuna, niin otetaan takareuna ja kierretään. Tai siis neulotaan, mutta kun se kiertyy tuo aiempi silmukka, niin puhutaan, että neulotaan kiertäen takareunasta. Sen kummallisempaa siinä ei ole.
Noin. Sitten mulla on nämä 6 silmukkaa tossa. Ja nyt mä oon joka toisen nostanut. Niin nämä on tarkoitus kaikki nyt sitten neuloa tällä jakalla. Ja nyt tähän me ollaan sitten tällä puikolla jo kiertäen neulottu noin viimeiset 13. Niin sitten tässä kohtaa aletaan tekemään niitä kavennuksia. Ja mun tapani on se, että mä teen kavennukset joka kiekalla, koska mulla on korkea jalan profiili, niin nämä sukat istuu mun jalkaani paremmin kuin se, että miettisin, että teenkö välikerroksia sinne. Ja semmoista, kun multa on sukkia halunnut, niin mä oon tehnyt ihan samalla tyyliin ja tykänneet ovat. Eli se on ihan mieltymiskysymys, minkälaisen ohjeen haluaa opetella, mutta mä teen ne kavennukset pois joka kerroksella. Ja samaten justiin mulla on kapea jalka, niin se ei sitten haittaa, että se on kaventunut jo aiemmasti. Jos mulla olisi leveämpi lestinen, niin ehkä mun tarvitsisi tehdä sinne vähän niitä välikerroksia, että se kapenee se kärkikin hitaammin. Noin, nyt tullaan sitten toista kertaa ykköspuikolle. Niin tässä sitten mä neulon oikein yhteen takareunoista. Tämä voisi tehdä ylivetona tai muuten, mutta mun mielestä tuo nyt vaan on ihan riittävää, että sen ottaa takareunoista oikein yhteen. Niin siitä tulee ihan kivan näköinen neulus. Nyt on sitten taas nämä keskimmäiset 6 ja tarkoitus olisi, kun äsken neulottiin kaikki, niin nyt sitten ne nostetaan joka toinen. Ja ne oli noiden isojen silmukkoiden tai pintakuviossa isomman silmukan kohdalta nostetaan ja sitten nuo pienempien kohdalta neulotaan. Uusi sitten taas. Tullaan tämän kakkospuikon loppuun. Niin sitten. Ja mulla on tapana tosiaan venyttää vähän näitä silmukoita ennen kuin mä kudon yhteen. Eli 2 tavallisesti oikein yhteen tällä kakkospuikolla. Se helpottaa sitä yhteen neulomista, kun niitä vähän venyttää ensin siinä alkuunsa. Ja ykkösellä takareunoista 2 oikein yhteen. Ja äsken nostettiin joka toinen, nyt neulottaan kaikki. Tämä on oikeastaan ainoa, mitä tässä joutuu vähän seuraamaan, että millä kerroksella oot nostanut ja millä kerroksella neulonnut. Mutta sen pystyy sitten lunttaamaan tuolta nurjalta puolelta. Miepä näytän tähän väliin sitten mitä. Eli kun sulla tulee jokaisen silmukan alle tämä pikkuinen nypylä, niin silloin se oot kaikki neulonnut. Seuraava kerran kun tuut, niin sitten on tarkoitus nostaa joka toinen. Eli silmukat kannattaa opetella tunnistamaan niin oikealta kuin nurjalta puolelta, että miltä ne näyttää. Ja silloin se helpottaa kerrosten laskemista, ellei sulla tietysti ole kerroslukumittaria tai sitten paperia vieressä, mihin sä merkkaat ne. Ja 2 oikein yhteen kakkospuikon lopussa. Mihin sitten tosiaan merkkaa niitä kerroksia, mutta siinä joutuisi aina sitten irrottamaan
käsiä neuleesta, niin en sitten viittisi tai ole viittinyt käyttää tätä paperikirjanpitoa kerrosten seuraamiseen, vaan ihan vaan laskeskelen silloin, kun tuntuu, että tarpeeksi on. Ja hyvin paljon mä käytän myös mittaa, koska käsiala saattaa vaihella, vaikka mun nyt vaihtelee aika vähän. Mutta siinä kohtaa, kun esimerkiksi määritän, että missä kohtaa mä alan kärkikavennuksia tekemään, niin sen mä otan ihan mittanauhalla. Harvemmin lasken kerrokset, mutta nyt kun tehdään tämmöistä opetusvideoa, niin ehkä mä sitten lasken ne. Eli sitten kun oot tuon neulonut, tuon nostanut, neulottu, nostettu, neulottu ja nostettu, niin siellä tulee toi viiva, pitkä viiva sinne. Tälleen se pystyy tuolta nurjalta puolelta tarkistamaan, että kumpas on kyseessä, pitikö neuloa kaikki vai nostetaan ja neulotaan. Montakahan tässä sitten on silmukoita, eli 2 yhteen, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ytoi, kaatoi. Ja sama täällä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ytoi ja yhteen 12. Eli nyt ollaan palattu siihen, että on kaikilla puikoilla 12. Nyt sitten posotetaan menemään muistaakseni 20 siten, että mitta täältä kantapään takaa sinne, missä on neulottu, niin on 20 senttiä. Tarkistan sen kohta tuosta yhdestä taulukosta. Niin sitten aloittaisin ne kärkikove. Ja tästä kun katsoo suurin piirtein mittaan kanssa, niin 3 kerrosta on suurin piirtein mun käsialalla ja tällä 4 puikoilla sentin. Ja jos mä katson tästä alusella, niin tässä on 1 sentti, 2, 3, 4, 5, 6, 7 senttiä. Eli 13 senttiä mä neulon nyt suoraan. Eli kierros mun vaihtuu tämän puikon jälkeen. Voisin tässä kohtaa mitata. Tässä niin tavallaan yhden kerroksen vajaa. Siinä on vasta 2 vihreätä, mutta mittaanpa joka tapauksessa. No se on sen verran vähän vajaa 20 senttiä, että mä aloitan ne kärkikavennukset nyt sitten tässä kohtaa. Ja mä tykkään nauhakavennuksesta, koska se vaan on nätin näköinen. Eli ensimmäinen neulotaan, sen jälkeen ylivetokavennus tässä puikolla 1, loput oikein. Puikolla 2, neulotaan 10. Tai siis itse asiassa 10 ja 11 yhteen, oikein yhteen. Ja viimeinen neulotaan. Ja 3. ensimmäinen neulotaan, ylivetokavennus. Ja sitten loput 9 neulotaan. Ja
nelosella 9 neulotaan. Kaksi oikein yhteen ja 1 neulotaan. Ja mä teen myös nämä kavennukset jokaisella kerroksella, eli ensimmäinen neulotaan, ylivetokavennus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Kakkosella nyt sitten 8 ja 3, 5, 6, 7, 8, 2 oikein yhteen. 1 neulotaan. 3, 1 neulotaan. Ylivetokavennus. Ja 8. Ja nelosella 8 neulotaan. Kaksi oikein yhteen. Ja 1 neulotaan. Ja tälleen jatketaan niin kauan, että joka puikolla on 2 silmukkaa ja sitten sukka on valmis päättelyä vaille. Noin. Eli sukka olisi valmis. Muuta kuin katkaista lanka. Ja sitten mä väännän tämän langan täältä läpi ja puotan ja läpi ja puotan. Nyt on ollut vähän heikosti valmistautunut tämän videon loppuun saattamiseen näihin loppuvaiheisiin. Eli mulla ei ole tässä parsin neulaa isosilmäistä ihan käsillä. Tosin näköpiirissä on. Eli minäpäs tästä nousen hakemaan, niin näytän vielä sen tavan, miten mä päättelen. Sitten vaan nykäisy. Tää nyt ei ole se neula, millä mä yleensä parsin, se on tylppä. Ja siinä on vielä isompi tuo reikä, mutta eiköhän tälläkin pärjätä. Ja lisään kierrettä. Teen pienen silmukan tuosta langan päästä ja vedän läpi. Ja sitten tässä mä pyrin katsomaan, että mistä se lanka menisi, jos se olisi neulottu. Eli mä vähän niin kuin matkin tuota neulosta. Ja sitten kun se on mun mielestä ihan riittävästi piilotettu tuo aloituskohta, niin mä käännän sukan hiukan nurinpäin ja otan sen tänne sisäpuolelle sitten. Ja muutama silmukka tuolta. Onpas tuossa iso. Miksiköhän siinä on noin iso? Ei mitään. Pistetään se menemään pienemmäksi. Vähän kiristellään tuolta. Se hukkuupi sinne. Sitten vähän ylöspäin. Tuolta vielä läpi. Ja vielä vähän alaspäin. Niin eiköhän se ole sitten ihan kivasti päätelty. Eikä tarvi pelätä, että se sieltä purkee. Noin. Sitten tuo kärjen lanka. Taas mä lisään siihen vähän kierrettä.
Taitan kaksinkerron. On pieni silmukka, joka on sitten helppo sieltä neulan silmästä pujottaa. Sitten mä otan tämän sukan käteeni näin ja lähden pujottamaan pari kertaa näiden kärjen viimeisten silmukoiden läpi. Vielä. Noin pari kerrosta ja sitten keskeltä sukan sisään. Käännetään sukka ympäri. Ja tämän mä sitten pujottelen tänne vähän miten milloinkin, mikä hyvältä tuntuu. Nyt mä taidan tästä ottaa tuohon. Tuossa olisi semmoinen hyvän näköinen silmukkarivi, mikä on helppo pyöräytellä tänne neulalle. Noin. Ja vähän takaisin päin. Otetaan niin kuin joka toisen suurin piirtein tosta. Et ihan ei jokaiseen pujottele. Noin. Ja sitten vaan lanka poikki. Se olisi niin kuin sukka siinä. Kiitos kun viitsitte katsella. Ja yhden sukan kutomiseen ja näihin löpinöihin meni kaiken kaikkiaan 2 tuntia ja 15 minuuttia. Eli tämmöinen lyhytvartinen sukkapari tuli sitten 4,5 tunnissa valmiiksi, jos nämä samat löpinät toistaisi. Kiitos!